Otatko videon? Joo. Onhan se nyt tässä sama paha. Joo. Eli tämä on opetettu myös sillä tavalla, että tämä seuraa näitä sisäreisiä. Ja tämä koira käytännössä toimii sillä tavalla, että niin tota, se hallinnan pitää olla aktiivista, mutta se ei saa olla korkea vire. Eli liikuttamalla sisäreisiä, niin tota, tämä koira osaa tunnistaa sen, että mihin suuntaan ollaan on menossa. Onko tämä nyt se sun uusi? Tämä menee videolla. No. Niin tota, ja käytännössä tarkoittaa sitä, että jos mä menen polvelle tai maahan, niin koira pitää niin kuin lähteä siihen asentoon. Ja nämä liikkumiset eteen, kontaten maahan tai sitten vieressä, niin kuin on sanottu. Ja oikeastaan sellainen prioriteetti, mitä mä oon opettanut, tämä on opettaa niin kuin se koira ensin liikkumaan taakse. Eli tämä peruuttaminen on se, mihin mä panostin opetuksessa kaikista eniten, jotta se osaa tänne. Ja tää on niinku se target point on nämä, missä, mitä se seuraa. Yksi tärkeä asia on se, että niin tota, aseen veto ei niin tota, saa merkitä yhtään mitään. Myöskään käskyttämiset tällaiset ei tarkoita yhtään mitään. Sitten oikeassa operatiivisessa tehtävässä mulla on taktinen joustoliina, mikä on vyöhön kiinnitetty koirasta. Ja tota, sitten mulla on valjaat, mihin on kiinnitetty sitten niin kuin erikseen liina, jos mä tarviin pidempää liinaa. Mutta tässä tietenkin nyt näin. Ja tota, tarkoitus on se, että se joustoliinan tarkoitus mulla ei ole käytännössä mikään muu kuin se, että se pitää se koira, niin tota, siis se absoluut varmana, että jos jotain tulee, niin se pysyy siinä. Eli nyt tää varmistaa sen, että mä pystyn niin kuin työskentelemään aseen kanssa käytännössä itse ja tuomaan sen pois myös. Tarvittaessa ihan pelkässä partiotarkastustilanteessa, niin tota mä pystyn itsekin olemaan aseen kanssa ja siivuttamaan. Ja tässäkin koira ei tee töitä sillä tavalla, että se palkinto on se. Siellä ei ole niinku mitään palkkaa olemassa, miksi se tekee sen. Jos se palkka on olemassa, niin silloin koira virittää itsensä liian korkeaseen viretilaan ja silloin se lähtee niin tota turhautumaan ja sitten tulee niitä ongelmia sen vuotamisen kanssa. Sitten on tärkeää se, että koira osaa tunnistaa sen, että milloin se liike on myös hyvin hidasta. Milloin lähdetään tekemään sitä nopeasti. Mutta sitten jos puhutaan palkkaamisesta, niin mä otan tämän palkan nyt tähän. Niin tota, ensimmäinen askel tämän palkan kanssa on ollut siis se, että tähän ei saa koskea. Eli tämä ei nyt tällä hetkellä niinku tarkoita tälle koiralle palkkaa. Se ei saa ottaa sitä. Eli se niinku auktoriteetti tehnyt noin. Jos mä heitänkin sen, mä voin käyttää sitä target pointtia, jolla nyt se tietysti niinku virittää itseänsä sillä tavalla, että siihen voidaan mennä hyökkäämään. Mutta mä itse teen semmoisen periaatteen siinä, että toi on mun, kunnes toisin sanotaan, siihen olemaan yksi signaali, mikä se toisin sanoo. Nyt mä voin esimerkiksi, jos mä sanon tälle vapaa, niin se tarkoittaa silloin sitä, että se koira keskittyy silloin tekemään jotain muuta. Eli se ei nyt lähde tuolle palkalle. Ja tota, niin kuin nyt esimerkiksi tämä koira ei ole mulla missään hallinta. Varsinaisesti. Mä en antanut mitään niin kuin hallintaan liittyvää niin tuota käskyä sille. Eli tätä hallitaan tällä tavalla. Sitten tota... Mitä? Nyt se on kumminkin hallinnassa. On se sillä tavalla, siis se on mielentilan hallinnassa, niin. Mutta ei ole niin kuin mitään varsinaista. Mutta sitten käytännössä niin kuin, kun antaa sille merkin mennä puremaan, niin sittenhän se tietysti niin kuin... Niin tota... niin tota, kun mä annan sille niin kuin, luvan mennä puremaan, niin sittenhän se niin kuin, tapahtuu. Tchip! Noin. Ja sitten kun mä otan tuon rauhan. Ja kun mä saan, mulla rauhoittumissignaali on sellainen, missä ne tota, vaikka mä nostan tota, niin se koira ei saa taistella. Eli mä hallitsen sen puree vaan, mutta se ne tota, käytännössä ne tota, ei taistele ollenkaan tuossa. Niin silloin mä hallitsen sen mielentilaa myös tuossa taistelussa. Eli se, jos ongelma on usein siinä, että jos sä et hallitse taistelua, niin sä et hallitse sitä tilannetta, mikä johtaa taisteluun. Irti. Noin. Ja nyt niin tota, vaikka heittää sen sinne, niin se ei ole enää hänen. Koska mä en ole antanut sille signaalia.
Sitten tota... Sitten tommosia muutamia sellaisia, mitä noilla käsimerkeillä ohjaamisia voi tehdä sillä tavalla, että se otetaan taputuksella oikealle vasemmalle puolelle tai jalkojen väliin. Se, mulla se prioriteetti on tuolla jalkojen välissä. Tässä tämmösiä muutamia pommeja.